ne kuuluisat rotan naamasivut, mistä Väinö Kuisma aikoinaan tuomittiinkin. Ja nyt ne ovat taas löytäneet tiensä uudestaan tuonne Yli-Lauran keskustelusivuille. Ja siellä henkilö, joka oli sinne laittanut, niin kehui niitä, että tamperelaisen kansantaiteilijan nämä tekemät sivut olivat erittäin erinomaiset. Näytän esimerkiksi yhden sivun näistä meikäläistä koskevista sivuista, missä Ola ylpeänä esittää peräreikäänsä tämän tasoista taidetta näissä kymmeniä sivuja sisällään pitämissä sivuissa esiintyy. Muun muassa raumalainen Jarkus Manson on näitä sivuja kehunut monta kertaa ja kertonut, että hän on nauranut kippurassa, niin kuin hän... Missä? Missä mä oon niitä kehunut? Ei taaskaan mitään todisteita. Nämä on taas näitä normaaleja mäenpään valheita. Hän esittää ikään kuin... Mä niin kuin julkaisen jotain materiaalia tai kommentoin niin kuin alentavasti jotain materiaalia, että ikään kuin mä syyllistyisin kunnianloukkaukseen häntä kohtaan. Tosiasiassa se on Mäenpää, joka syyllistyy minua kohtaan, kun hän esittää tällaisia väitteitä, jotka ei pidä paikkaansa. Jarkus Manson ja Markus Jansson ja hän julkisuudessakin jatkuvasti puolustelee. Mä en oikein ymmärrä tätä Mäenpään logiikkaa, että hän kuvittelee, että kun hän vääntää mun nimeä niin kuin muotoon Jarkus Manson Raumalta, niin sitten se mukaan ei olisi... Sitten se mukaan ei tarkoittaisi Markus Janssonia ja Raumalta. Että hän niin kuin sillä ikään kuin välttäisi sit, niin kuin syytökset ja syytteet ja tuomiot kunnianloukkauksesta, kun hän käyttää tällaista. Ei se ole toimi noin. Ja niin kuin sä tässäkin itsekin myönsit, niin Jarkus Manson ja Markus Jansson on ihan sama asia. Kyllä sä oot vielä aika oikeasti tyhmä, kun sä kuvittelet, että toi homma niin kuin menee tuolla tapaa. Ei se mene. Ja sit sä vielä itse hölmöyksissä... Vielä niin kuin myönnät, että nämä kaksi nimeä on niin kuin yksi ja sama henkilö. Niin... Oho, kuinka tämä Markus Jansson on viranomaisten uhri? Tuossa otin nyt ihan muutaman tämän Markus Janssonin tekeleen. Tästä nähdään, että hän ei tuolla netissä, hänelle joskus käy tämmöinen pikkainen pieni klikki, että hän pistää nimensä vielä alle. Tässä hän kirjoittaa, voi Olavi Parkaa, ensin sekoilut puolueen kanssa ja sitten kävi rähisemässä Rauman Suomi ensin miekkarissakin, kävi melkein mun kimppuuni. Olavi, hyvä. Se, että joku kirjoittaa jonnekin yvilaudalle jotain ja laittaa perään, niin kuin, että tee Markus Jansson tai jotain, niin ei se todista, että se olisi Markus Jansson kirjoittama. Ei todista. Ei. Sitten hänellä vaan edelleen on jostain kumman syystä pakko mielle, että minulla olisi autoveroja tai vakuutusmaksuja maksamatta. Se on kummallinen pakko miele tällä Janssonilla. Mä en tiedä, mistä hän sellaisen on päähänsä saanut. Miten monta kertaa tämä sama juttu pitää käsitellä? Sillä, että sä esität nyt jotain papereita siitä, että sulla on nyt autorekisterissä tai ei ole rekisterissä, tai sulla on siitä nyt vakuutusmaksut ja verot maksattu, tai sulla ei ole. Ei se liity mitenkään siihen, mikä se tilanne on ollut päivänä X. Ei mitenkään. Se on täysin eri asia. Se, mistä tässä hommassa on kysymys, on se, että päivänä X sinun autosi, Olavi Hyvä, oli ajoneuvorekisterikeskuksen tietojen mukaan laitettu seisontaan, johon sillä ei saisi ajaa, johon siitä ei tarvitse seisontapäiviltä maksaa veroja eikä vakuutusmaksuja. Ja sinä olet seisontapäivänä sen auton kanssa ajanut Turussa ja parkkeerannut se johonkin Turun kaupungin pysäköintipaikalle. Siitä tässä hommassa on kysymys. Ja mikään paperi, minkä sä osoitat, ei muuta sitä asiaa yhtään miksikään. Siitä mä otin silloin timestampatut kuvat siitä ajoneuvorekin aken. Niin kuin niistä otteista ja muista, niistä näkee, että siinä kyseisenä päivänä se ajoneuvo on ollut seisonnassa, kun Olavi Mäenpää on sitä autoa käyttänyt. Tyhmemmät tiedoksi, näinhän ei tietenkään saisi tehdä. Jos auto on seisonnassa, niin silloin sitä ei saa käyttää. Kertoo tässä, koska en suostunut hänen puolueensa touhuja vetämään aikoina, niin mä kuulemma siitä on hänelle vihainen. Tässä oli mun listallani ehdokkaana vuonna 2004. Turussa sai muistaakseni 23 ääntä. Hän on viimeisen päälle kova ehdokas, taikka oli silloin ja olisi ollut viimeisen päälle ankara puoluevetori. Huomaatteko, miten Olavi Mäenpää jättää kertomatta, jättää vastaamatta siihen, että
halusiko hän minut jatkamaan hänen puolueensa toimintaa, vetämään sitä, osallistumaan siihen niin kuin, vai ei. Hän jättää vastaamatta siihen. Hän vaan sanoo, että joo, mä väitän, että mä enpä halus näin, ja sitten hän alkaa puhumaan ihan muuta. Voisit Salari kertoa, että pyysitkö sä mua, halusitko sä mua jatkamaan sinun puolueen toimintaa, ja kieltäydynkö vai myönnänkö mä? Se on se olennainen pointti tässä Salari. Veturi. Jassu oli varmaan jonkinnäköistä kaunaa mulle kantaa siitä, kun me aikoinani jo yli 30 vuotta sitten suhteellani järjestin hänen isälleen Turun kaupungin viran, mistä hänen isänsä fiksu, kunnollinen, kunniallinen mies, niin mistä hän sitten jäi ansaitulle eläkkeelle tässä noin 5, 6, 7 vuotta sitten. Minkä takia, jos tämä Mäenpään väite edes pitäisi paikkansa, mutta oletetaan nyt, että se pitää, minkä takia mä olisin katkera Mäenpäälle siitä, että se olisi järkännyt niin kuin mun isälleni duunipaikan? Miksi mä olisin katkera siitä? Kertokaa mua. Tämä mä haluaisin niin oikeasti tietää. Mä en vastun. Jos näin olisi ollut, niin mä olisin kiitollinen Mäenpäälle siitä. Todella tietenkin. En katkera. Et mä en nyt oikein taaskaan nyt tälläkään kertaa nyt ymmärrä tätä Mäenpää. Tämä on aika sekavaa tämä niin Mäenpään niin ulosanti ja nämä Mäenpään selitykset koko ajan. Mutta tässä tämä Janssonin härskiyrestä. Tässä istun hyvän ystäväni Heikki Turusen kanssa tuolla Juukassa. Ja Janssoni on pistänyt tällaisen kuvan tähän kirjoituksensa, missä hän on niin kuin kuva manipulaatiolla laitoin nuolet, laittanut hasissätkän minun ja Heikki Turusen suuhun. Siis Suomen kansalliskirjailijan Heikki Turusen suuhun hasissätkä. Ai minä olen. Mistä sä haluavi tiedät, kuka sen kuvan on tehnyt ja kuka sen on postannut jonnekin ylilaudalle? Et mistään. Et yhtään mistään. Silti sä väität, että mä olen sen tehnyt. Ymmärräks sä, että toikin on taas kunnianloukkaus? Kohoja, oikeesti. Joku tekee jonkun kuvan Olavista ja jostakin jonkun kupaisen kuvan, postaa sen jonnekin, niin se on aina mä, kun sen on tehnyt. Se on jännää, miten tämä homma muuttuu. Aikoinaan se oli aina Seppo Lehto, joka teki jotakin Mäenpäästä. Ja sitten se on aina Markus Jansson. En mä tiedä, kuka seuraavaksi sitten saa tämän kunnian olla kaiken Mäenpäähän kohdistuvan jutun niin tekijänä. Eiköhän tosiasia ole, että kun olen Mäenpäätä, vihaa 160 000 turkulaista ja lukematon määrä muita suomalaisia. Siinähän se nähtiin, kun hän putosi kunnanvaltuustostakin pois. Ihmisiä, jotka tekee Olavista pilakuvia ja kaikkea niin kuin muuta vittuilee Olavia. Niitä on kasapäin kuule. Mutta Mäenpää ei halua tätä myöntää, koska Mäenpää haluaa elää siinä pilvilinnassa, että suurin piirtein koko maa, kaikki kansalaiset palvoo häntä, ja ei hänellä ole muuta kuin yksi perivihollinen, yksi henkilö, joka häntä vastustaa, Markus Jansson. Tai Seppo Lehto, tai joku muu, kuka se nyt sitten sattuu olemaan. Tosiasia on Olavi, että oikeasti susta ei pidä juuri kukaan, sua vihaa aika helvetin moni ihminen, sä oot polttanut kaikki sijoit takana, tuhonnut kaiken, kussut kaikkien muroihin. Sulla on niin paljon vastustajia ja vihamiehiä ja ihmisiä, jotka vaan haluaa vittuillakin sulle. Kuka tahansa niistä on voinut tehdä mitä tahansa noista. Mutta silti sä aina väität, että mä oon se tekijäni oikeasti. Mustalaisruhtinasta juoppoa. Tässäkin se tuollahan Janssonin omalla nimellään kirjoituksessa. Siellä esiintyy aina juoppo, mustalaisruhtinas. Ja kaikkea tällaista, niin... Niin, taas joo, omalla nimellä. Niin. Eli kun joku kirjoittaa jonnekin nettiin jonkun postauksen ja laittaa siihen loppuun, että terveisin Markus Jansson, MJT, jotain, niin sitten se on aina mun tekemä tietenkin ehdottomasti, koska kukaan muuhan ei voi kirjoittaa mihinkään viestiin minun nimeäni netissä. Ei tietenkään voi. Pitäisikö mun tehdä semmoinen koe, että mä kirjoittaisin vaikka jonkun tosi räikeän, jonkun ministerin tappouhkauksen tai jotain vastaavaa. Sitten mä laittaisin siihen alle, että terveisin Olavi Juhani Mäenpää. Niin tarkoittaisiko tämä nyt sitten sitä, että Olavi Juhani Mäenpää olisi esittänyt jonkun tappouhkauksen vaikka jollekin ministerille? Tarkoittaisiko tämä? Olavi Mäenpää logiikan mukaan tämä tarkoittaisi sitä.
en mä sitten tiedä, miten hän semmoiseen mahtaisi niin kuin, tämmöiseen sitten suhtautua. Et siinä tulisi varmaan aika mielenkiintoinen kognitiivinen dissonanssi sitten päälle, mä en päälle. Oho, ja oikeasti, no en ole sellaista tekemässä, ei mua niin kuin kiinnosta, mutta mä vaan niin kuin tämänpään touhu oikeasti, hoho. Jossain lukee Markus Jansson, niin totta kai se on silloin Markus Janssonin tekeminen. Mä sanoin, tehdään tämmöinen pieni kisailu, että olkaa hyvät ihmiset, kirjoittakaa nettiin pitkin ja poikin kaikkien näköistä juttua ja laittakaa sinne aina että kirjoittaja Markus Janssonin. Katsotaan, minkälaista kaikkea juttua me saadaan pitkin nettiä, joka on sitten mun kirjoittamaan. Tiedoksi kaikille ihmisille, mitään, mitä missään päin nettiä lukee, mukaan minun tekemänäni, niin ei kannata luottaa. Mun Facebook-sivu, mun VK-sivu, mun YouTube-kanava, mun blogini, mun kotisivuni, mun Twitterini, ne kaikki ne oikeat osoitteet löytyy mun kotisivulta markusjansson.net. Jos jossakin muualla lukee jotain mukaan minun tekstiä, todennäköisesti hevon paskaa, se ei ole mun kirjoittamani. Jos te löydätte jostain tekstin, joka on mun PGP-llä, mun PGP-avainten allekirjoittama, niin sit se todennäköisesti on kyllä mun kirjoittama. Muuten älkää uskoko hemon paskaakaan. Kuka tahansa voi kirjoittaa kenen tahansa nimellä, mihin tahansa keskusteluryhmään tai foorumille, ihan mitä haluaa. Jollei se on mun profiili niissä paikoissa, niissä osoitteissa, jotka mä oon kertonut, niin se todennäköisesti en ole minä. Tämä niin kuin idiooteille tiedoksi, jotka ei itsestään selvää asiaa. Tällaista, niin tässä ei ole nimeä ollut, mutta tekstistä voi tehdä kukin johtopäätöksen, on tässä sanoa, että juoppohan Olvi on aina ollut, mutta pirinistikin, tämä juontaa siihen, kun mä sain sen huumekirjeen postissa, ei ole vissiin varaa ajolla edes autolla, kun pitää jättää maksu pystyyn. Eli tässäkin tehkää pikku järkevä yhdistely. Niin... Olen samaa mieltä, tehkää pieni järkevä yhdistely asiasta. Mä en pää heitä siihen pystyyn. Haritun saastainen juoppomustalainen taas mesoaa, mene hoitoon, puliukko. Tällaisia kirjoituksia tuolla keskustelupalstalla. Kieltämättä ihan hyviä. Mäkin opin uusia sanoja Mäenpäästä koko ajan. Se on hauska, että Mäenpääkin itse kertoo niitä tuolla noin. En tiedä, kuka keksinyt alun perin. En tiedä, mistä kenestä julkaisusta Mäenpää puhuu. No joo. Kämmi. Kirjoittaja on laittanut nimi kirjaimensa alle. MJ. Tässä lukee näin, että... Tiedän olevan totta, että Haritussa asuu eräs eläimiin sekaantuja juoppo partasuu. Kuulin tämä SDP:n kautta. Täällä on MJ alla. Niin, joo. Kun joku kirjoittaa hyvinvoidelle viestin ja laittaa siihen perään, että terveisin MJ, niin tottahan kai se on silloin minun viestini. Kukaan muuhan ei voi kirjoittaa sinne perään, että TMJ. Vittu sä oot, Olavi, terävä. Hoho. Sitten kun nämä YouTuben sivut on sabotoitu, niin tällainenkin löytyi tuolta. Kas kummaa. Siellä ilmoitetaan mun oikea tietoni. Ja siellä on tämä sama sähköpostiosoite. Olavi Juhani Mäenpää, kaikki yhteen. @gmail.comista oli kantelu tehty, millä tämä YouTube lopetti nämä lähetykseni. Tällainenkin löytyy, että... Niin, esitätkö sä nyt tuossa, että niin kun mä olisin ton takana vai miten tää niin kun hassusti kaiken tämän muun joukossa, minkä sä esität olevan niin kun mun aiheuttamaani? Hiukan, onhan tuo hieman vihjaava. No, tämä oli paras. Jansson piirtää Koraanille Olavi Mäenpään ottamassa suihin Muhammedilta. Mä olen Janssonin ristiäisä ollut ja hänet koko ikäni pikkupoista saakka tuntenut. Tässähän se Markus-poika piirtää minua ottamassa suihin Muhammedilta. Siis... siis mä piirrän Koraaniin jonkun kuvan jollain videon pätkällä. Ja sitten... Tämän mukaan se sitten on Olavi Mäenpää, joka on ottamassa suihin, oliko se Muhammedilta. Hienoa päättelyä taas kerran. Yksityisetsivän taidoilla. Entisen yksityisetsivän.